Joo. Ajattelinpa tässä nyt testata tätä patruunapuristinta. Ennen kuin tuota tuuli, kun takalasia laittelee kiinni, ei se nyt ole vielä edes valmis siihen hommaankaan, mutta nyt tuli mieleen, että jospa tuossa uudemmassa kasvihuoneessa testaisi, kun siinä on nuo kennot. Kasasohjassa suositeltiin liimaamista. Mä en sitä tietenkään tehnyt. Ja sitten pari kennoa sitä irtosi talven aikana. Mä ajattelin nyt lähteä testaamaan tässä. Siinä on hyvä hakea tuntumaa siihen tällä systeemillä. Mä olisi ristipäät ollut tuossa ihan vieressä. No. Tällä olisi kyllä hyvä tosiaan hakea tuntumaa siihen. Käännetään tuota ennen kuin mä otan sen alas. Eilen ei kerinyt mitään harrastushommia tekemään, tai harrastushan se on se, kun käy katsomassa tapahtumia. Mites tää sitten lähtee takaisinpäin? Tosta. Ei, kun tää on vaan lukitus. Mites tää vapautetaan? Sanokaapa. Mites tää tosiaan vapautetaan? Häh? Mitä näin? Näin voi olla. Tässä joku. Joo. Mitä näin voi olla? Olisiko? Täytyy olla joku vapautus, että se saa helposti takaisin, aina kun patruunan vaihtaa. Ohjeet voisi tietysti lukea. Mikäs tämä on? Mä taidan nyt kuitenkin lukasta ne ohjeet ensin. No, mä ehdin ohjeekin hukkaamaan johonkin, mutta
En mä nyt viitsi ruveta niitä sen enempää etsimään. Täytyy netistä katsoa se juttu. Joo, tostahan täytyy nyt leikata. Tuo veitsikin jos se hukassa tuolla. Voisi ehkä vähän ottaa. Tämä on valkoista, mutta ei siinä oikeastaan niin väliä. Sitten tähän vähän otetaan tuolla nelosella sitten. Tuleekin aika vauhdikkaasti. Tässä kolmonen. Noin. Lähdetään. Vilka se, miten se onnistuu. Vähän tää mukavempi on kuin se käsin pumpattava. Vaan on sadetta tänään. Mä en laita kuihaa testi mielessä. Oh, tuuli nyt on kova. Testi mielessä ihan tähän. Tää oli nämä kaksi tästä lähti talvella. Sen verran nyt kokeillaan tässä, että ne vissiin sitä kirkasta hommata, mutta läpinäkyvää. Tehdään tuohon nyt kuitenkin testi, niin tää on liian nopea. Kesäs ykköselle laittaa. Joo. Ykkönen on melkein tällä suutin paksuudella parempi. Täytyy hakea se. Mulla on se lastakin olemassa tähän. Mä nyt en laita vielä, kun se täytyy saada sieltä. Onks tää ykkönen sitten liian hidas jo? Oo. Jaa, siinä on pykälä vielä välissäkin. Nyt on väärinpäin jo.
Noin. Ja tosiaan tässä on se takaisinveto sitten saman tien, että se ei pursua sieltä vaan koko ajan. Vähän rumma tuli tuosta ensimmäisestä. Täällä on tota noin niin. Hakee. Mulla on siellä astasarjakin jossain, mikä soveltuu tuohon hommaan ihan hyvin. Tai sitten sormella. Kastelee sormeja. Eipä tuo valuta. Ottaa sitä nyt. Kuoja. Oh, ei se sieltä pursuta. Sitten tämä hattu kiinni. Eipä nää kauhean kauaa yleensä kestä, mutta ne täytyy sitten käyttää kerralla pois. Mut joo. Mä kaivan sen lastajutun ja käyn ne tasaamassa.